morjesta! Hello! Tänään tällä videolla mun kaverina on Milja, joka on siis mun kaveri. Sä oot mun seuraaja. Eikö sä tilaa mun kanavaa? Oota! Mä olin siis Mandin seuraaja ja sitten me blogfestien ulkopuolella, kun kummallakaan ei ollut lippua, niin Mandi istui yksin siellä nurmikolla ja sit mä ajattelin, että hei toi on Mandi, että pitäisikö mä mennä juttelemaan sille ja me ruvettiin juttelemaan ja meistä tuli sitten kavereita. Kuinka kauan sä olet niinku seurannut mua? Vuoden. Vuoden? Mitä sä niinku mietit, kun sä tulit juttelemaan? Niinku jännittikö oikein? Jännitti. Mutta oliks mä sitten pelottava? Et. Toi puhuu paljon. Oikeesti. Multa aina kysytään tosi useasti, että voisit mä joskus olla mun seuraajan kaveri, niin... En vois. Mun kanavan katsotuimpia videoita on kaikki nää 10 erilaista tapaa tehdä jotain tai 10 erilaista tyyppiä tai sellaista. Joten nytten joulukunniaksi me ajateltiin Miljan kanssa tehdä tämmönen 10 erilaista jouluihmistä video. Muistakaa ottaa video huumorilla ja kommentoi tonne alas, että mikä sä näistä 10 olet. Eiköhän mennä itse videon pariin. Ensimmäinen tyyppi tunnetaan nimellä panostaja. Häneltä ei rahaa ja antamisen iloa puutu. Panostaja ostaa kummin kaiman kissan koirallekin lahjan ja budjetti liikkuu siinä 1000-1 miljoonan euron välillä. Toisin sanoen, panostajan lahjahankinnat menevät aina ihan yli. Tää lahjaksi on telkkarin. Joo. Oho. Seuraavaksi kohtaamme henkilön, joka kantaa nimeä Utelias. Utelias on juuri se tyyppi, joka tutkii saamansa joululahjat läpikotaisin, koska ei malta odottaa aattoon asti. Utelias ravistelee, tutkii, urkkii, kurkkii ja penkoo kaikki joulukuusen alla olevat lahjat ja täten pilaa itseltään jouluyllätyksen. Kolmantena vuorossa on stressipallero. Stereotyyppisesti ajateltuna stressipallerot ovat suurperheen äitejä tai vastuullisia mummoja, joille joulun aika on pelkkää stressaamista. Joulusiivous on jokavuotinen perinne ja se aloitetaan jo lokakuussa. Lahjoista ja joulutarjoilusta tulee hirveä älämölö ja stressi tekee tämän jouluihmisen hulluksi. Ja neljäs tyyppi tunnetaan nimellä viimetinkailija. Tällä jouluihmiselle tyypillistä on asioiden viimetinkaan jättäminen. Lahjoja aletaan miettiä juuri aattoa edeltävänä yönä. Voi jopa olla, että tämä henkilö unohtaa jouluaaton kokonaan. Hyvää joulua! Häh, onks nyt jouluaatto? Joo. Seuraavaksi vuorossa on edellisen jutun vastakohta, eli niin sanottu aikainen lintu madon nappaa. Tämä henkilö aloittaa joululahjojen ostamisen jo kesällä ja on muita aina noin 10 askelta edellä. Aikainen lintu madon nappaa saattaa hämmentää kanssaeläjiä useankin otteeseen vuoden mittaan. Hyvää joulua! Nyt on heinäkuu. Kuudentena kohtaamme joulunvihaajan. Joulunvihaaja ei pidä yhdestäkään asiasta joulussa ja kaikki ärsyttää häntä. Joululaulut ovat pelkkää korvien raiskausta ja muutenkin joulut on vain hänen mielestään aivan perseestä. Mä vihaan jouluvaloja. Mä vihaan joululahjoja. Mä vihaan joulukuusia. Mä vihaan joulua! Seitsemäntenä vastaamme tulee niin sanottu DIY, eli do it yourself, henkilötyyppi, joka tekee siis aivan kaikki joululahjansa itse, omin pikkukätösin. Ne saattavat näyttää joskus hieman epämuodostuneilta, mutta hän ajattelee, että eihän sillä ole väliä, koska... Mä tein sen kuitenkin itse. Ja koska DIY-henkilöllä ei sinänsä palaa hirveästi niinku rahaa lahjoihin, niin ainakin eri keepperiä ja tusseja menee senkin edestä. Hyvää joulua! Mä tein sen ihan itse. Mä tein kaikkien lahjat ihan itse. Kahdeksantena on hullu jouluintoilija. Jouluintoilija siis rakastaa joulua ja kaikkea jouluun liittyvää, niin jouluvaloja kuin joulukuusia ja joululauluja ja jouluruokaa ja aivan kaikkea. Ja osaksunen joka ikisen joululaulun ulkoa. Ja joulupäivänä hän alkaa jo laskaa, kuinka monta päivää on seuraavaan aattoon. Riemuin helkkäilee talven. Yhdeksäntenä vuorossa on niin sanottu kirppu. Ja tämä nimitys tulee oikeastaan kirpputoreista ja siitä, että joululahjaksi annetaan omia vanhoja tavaroita. Jos vaikka kaapissa on lojunut pitkään jo vaatekappaleita, ei ole noin viikon käyttänyt, niin... Onhan se ihan hyvin voi antaa kaverille. Kirppu on ekologisesti ajateltuna erittäin hyödyllinen ihmistyyppi. Joskus kuitenkin lahjat ovat hieman epämääräisiä ja eivät ehkä niin soveliaita joululahjoiksi. Mun pitäisi antaa vaikka iskälle lahjaksi. Ei tästä huomaa, että tästä on juotu. Viimeisenä, muttei vähäisimpänä, tapaamme niin sanotun itsekkään. Itsekäs ostaa vain itselleen lahjoja ja unohtaa kaikki muut kanssailijat. Itsekkäällä kyllä palaa jouluisin rahaa, mutta se, että kehen se rahanpalo kohdistuu, on yleensä oman navan ympärillä. Itsekäs myös paketoi itselleen kaikki lahjat, laittaa ne hienosti kuusen alle, että hän sitten aattona saa avata ne. Ihan niin kuin ne tulis mukaan sitten yllätyksenä. Mä ostin joululahjaksi semmoset niin kuin lämpötossut, sit mä ostin semmosen jännän T-siivilajutun, muutama 100 kappaletta vaatetta ja vähän kaikkea muuta, uuden auton. Kaikki nää oli mulle itelleni, et en mä muille osta niinku joululahjoja. En oo ansainnut.
tää video oli nyt tässä. Kiitos kun katsoit ja toivottavasti tykkäsit. Ja jos tykkäsit, niin muista painaa peukut ylös ja kommentoida mielipiteesi tonne alapään kommenttiboksiin. Ja kertokaa ihmeessä, jos haluat jatkossakin nähdä Miljaa, minun ihanaa seuraajani, minun fangirljäni täällä kanavalla. Ja hyvää joulua kaikille ja nauttikaa lomasta. Moikka!